päätetään. Ihan rauhassa. Hyvin mene. Hyvin mene. Ole meidän tää kamera pysyy oikeasti pystyssä täällä. Siinä mä en ihan kaksikäsin roikkuu tästä tripodissa. No mä en meidän pysyä tässä penkissä. Siinä kun ajetaan, niin ajetaan. No joo, ajetaan. Kun vois antaa mulle 20 senttiä syvemmän 25 €, ne vedetään kaikki raha irti. No todellakin, todellakin. Ja. Joo, se on joku Onko se taas Ferrari? Onko se Se on McLaren? McLaren. Onko? Oh. Katsotaan. Hän tuli sieltä. Vittu kun Niko aina pikkusen tommosta ja niin. Gran Turismo ynnä muuta. Tietää vähän. Sai oikeesti roikkuu tää turvavyötä vastaan. Takaa, tulee Porsche. Menee sisältö. Juu. Siitä taas. Joo. Tonne ei uskalla ihan laskettaa niin kovaa kun se laskettiin. Vähemmän jengiä on nyt kuin ekalla kerralla. Se on. Mitäkö sen tuli kaikki siinä Niko vaan alussa? ajaa kovempaa. Mitäkään niin vaikea. No sekin voi ollakin. Tykkään kiristyvistä turvaväistä. Tää oikeesti. Onks sisältö tulee? Vai ulkoa? Ei tuu. Kurvin mä halusin vetää. Joo. Kyllä ajolinjat näyttää löytyvää. Tää on joku kerta vedetty pleikkarilla nää ratat. Wow. Kaikkia päästetään ohi perkele. No hei, se on ihan hyvä. Hätärit päällä. No. Hätärit päällä. Enää tarvitse sinä elittämässä. Alkaa siinä langi. Toivottavasti ei ole pahasti käynyt. Se oli ajettu sivuun, sillä oli jotain hajonnut vaan alussa. Sieltä, kun Bemari lähti sisäkautta ohi. Aika hurja. Vähän noin ulvoa noin renkaat. Jep. Hyvät on pidot. Seuraava tulee. Joo. Nui! Semmonen edes.